Kansallisilla päätöksillä paljon voidaan vaikuttaa siihen, että millainen on maaseutu Suomi, mutta niitä päätöksiä paljon tehdään, meitä kaikkia koskettavia päätöksiä myöskin tuolla eurooppalaisella tasolla, eli europarlamentissa, europarlamentaarikko Riikka Manner. Miten te näette tämän maaseutumaisten alueiden, maaseutu Suomen yrittäjyyteen kannustamisen, elinvoimaisuuden lisäämisen, miten te sen näette? No se on erittäin tärkeä osa myös eurooppalaista päätöksentekoa ja jos me paljon tällä hetkellä esimerkiksi Euroopan parlamentissa on puhuttu Euroopan laajuista kilpailukyvystä ja kuinka voisimme tuo kilpailukykyä lisätä ja kuinka voisimme olla 2020 maailman kilpailukykyisin alue. Tätä varten on strategiatkin luotu ja minä näen, että yhtenä tärkeänä osana tätä kilpailukyvyn kehittämistä on myös nämä perinteiset politiikan alat, niin aluepolitiikka kuin maatalouspolitiikka. Ja aluepolitiikka lähinnä siitä katsantokannalta, että jos me ajattelemme Euroopan laajuista kilpailukykyä tai Suomen kilpailukykyä, niin jos me jätämme yhden alueen kehityksen kelkasta pois, niin se kyllä noin laajemminkin vaikuttaa huomattavasti meidän laajempaan kilpailukykyyn. Ja semmoisen laajan eurooppalaisen aluepolitiikan ja aluepolitiikan tukemisen kautta me voimme sitten tukea myös paikallista yrittäjyyttä, ja edistää sillä tavoin myös tämän maaseutumaisten alueiden kehitysmahdollisuuksia. Ja maatalous on totta kai, se on hyvin merkittävässä roolissa noin ylipäätään työllisyydenkin kannalta. Tällä hetkellä joka 6. työpaikka Euroopan unionin alueella on tavalla tai toisella liittyväinen maatalouteen, joten ei ole ollenkaan itsestään se on tärkeä asia, että me pystymme myös tätä kautta niin maataloutta tukemaan ja harjoittamaan sellaista maataloutta, että meillä on elintarvikeomavaraisuus läpi Euroopan ja myös Suomen laajuisesti. Tämä on myös tärkeä turvallisuuskysymys ja työllisyyskysymys. Nythän on kuitenkin jonkin verran käyty keskustelua myöskin siitä, ainakin onko jopa joidenkin jäsenmaiden toimesta, että maatalous vie liian ison osan siitä kokonaisbudjetista. Viekö se? No, tätä keskustelua parhaillaan käydään myös parlamentissa, että itse olen noita tulevia rahoituskehyksiä valmistelevassa valiokunnassa, että kädenvääntöä käydään. Että tällä hetkellä alueen maatalouspolitiikka lohkaisee sen suurimman lohkon EU-budjetista. Mutta itse niin kuin tuohon edeltäväänkin viitaten, niin sanon, että se on täysin oikeutettua, koska näiden kahden politiikan alan kautta me voimme myös laajemmin tukea sitä kilpailukykyä ja sitä kasvua alueella ja myös sillä ruohonjuuritasolla. Ja toisaalta jos me ajattelemme näitä kovia tavoitteita, jotka liittyvät esimerkiksi uusiutuvan energian käyttöön, niin pitkälti nuo voimavarat lähtevät alueelta ja maaseutualueelta. Joten senkin vuoksi on tärkeää, että jos me noihin tavoitteisiin halutaan päästä, niin meidän pitää pystyä harjoittamaan myös elinvoimasta maatalouspolitiikkaa ja tukea näitä maaseutualueita. No juuri tämmöisellä poliittisella päätöksenteolla annetaan tukirankaa ja selkärankaa toimia ja tehdä maaseutumaisilla alueilla, mutta varmasti yhtenä tärkeänä keinona nähdään myöskin se ihan suora taloudellinen tuki. Kyllä, totta kai siitähän se kaikki lähtee. Niin kuin sanoin, että tällä hetkellä kädenvääntöä käydään nimenomaan sitä rahasta, että kuinka paljon nuo kaksi politiikan alaa sillä tulevalla rahoituskehyksellä 2014 jälkeen tuolla 7 vuoden periodilla sitten tulevat sieltä EU-budjetista saamaan sitä rahaa. Että paljoltihan se siihen perustuu ja sen jälkeen vasta oikeastaan voidaan katsoa tarkemmin sitä lainsäädäntöpuolella, että millä kriteerein sitten tuota kyseistä rahaa eri jäsenvaltioiden kesken lähdetään jakamaan. Tämä on myös hyvin tärkeää. Kyllä, ne summathan on kuitenkin, jos puhutaan pelkästään Suomen mahdollisuuksista näissä rahoituskuvioissa, niin mehän puhutaan miljoonista ja taas kerran miljoonista euroista. Kyllä, 100 miljoonista euroista. Se on todella suuri summa ja kun me tuon rahasumman käytämme järkevästi, me voimme varmasti tukea myös sitä alueellista kehittämistä. Mutta monesti kuulee, että se koetaan tämä kaikki niin sanottu EU-raha kovin byrokraattiseksi prosessiksi ja haettavaksi. Joo, se on aivan totta ja siinä on myös jäsenvaltioiden välillä suuria eroja tässä niin sanotussa hankebyrokratiassa. Ja siinä kyllä kehottaisin ehdottomasti myös meidän kansallista tasoa jollain tavoin pyrkiä siihen, että me voisimme kaventaa tuota byrokratiaa ja kaventaa näitä byrokratian tasoja ja nimenomaan tuon hakuprosessin byrokratiaa, koska itse olen myös saanut paljon sitä viestiä, että ei jakseta lähteä hakemaan tätä kyseistä tukisummaa, koska koetaan se hakuprosessi niin monimutkaisena. Eli tällaista viestiä minun mielestäni ei saisi olla. Että meidän pitäisi pystyä se tekemään niin se haku kuin sitten valvonta niin huomattavasti yksinkertaisemmaksi. No me toivotaan, että asiaan tulee jollain aikajänteellä muutoksia. Kiitoksia kovasti teille, Riikka Manner. Kiitoksia.